No nyt on maanantai-ilta, 26. päivä lokakuuta vuonna 2015. Olemme tässä istuskelleet Leenan kanssa koko päivän ja etsineet kauniita kivoja kuvia Mirjasta. Niitä on paljon. Kummankin kuvastoissa ja koneella ja joka puolella kansioissa ja Askoltakin olemme joutuneet pyytämään apua. Olemme etsineet vuosilukuja, nimiä ja paikkoja. Ja päätyneet tällaiseen, että aloitamme Mirjan taustoista, lapsuudesta, vauva-ajasta ja lapsuuden kodista. Joo, ja sitten itse rakkaana laittaneet sinne sisarusparvet vuoden toisesta päivästä toiseen. Sitten olemme muistelleet kivoja juttuja Mirjasta, jota ei suinkaan saada kaikkia tähän tauluun, kuten esimerkiksi miten paljon hän on tehnyt. Avustanut kaikkia joka puolella. Aina vähän on käsistään ennen kaikkea tehnyt ties mitä. Muistan, hän on tehnyt viittoja, hän on tehnyt vaatteita ja kansallispukujakin suorastaan. Niin vaikeita käsitöitä. Ja olemme muistelleet viimeistä matkaa, jolla olimme yhdessä, jossa hän myöskin teki revinnäistöitä Kyproksella. Ja sitten, mutta lapsuuteen ajattelimme nyt keskittyä sen tähden, että Mirja itsellään on suuret kokoelmat näistä omista töistään ja niitä sitten voi jokainen katsella Facebookista Mirjan sivuilta, mitä hän on tehnyt. Mirja Mäkinen. Joo. Ja sitten huomasimme, että jo nuorena hän oli hyvin taitava esimerkiksi hänen pyöräili, paletti, tanssi. Mitä muuta hän tekikään? Hoiti sisarten lapsia, vaikka ei lapsista tykännytkään. No se on ehkä liioittelua sanoa niin. No ainakin hän usein sanoi, että ei hän niin kauheasti pidä, mutta kuitenkin hän hoiti useista kuvista näemme, kuinka ahkerasti hän hoiti heitä kuitenkin ja oli heidän kanssaan. Ja sitten erityisen monta kuvaa on se, missä Mirja ja Simo on yhdessä, että ovat vähän läheisiä sisaruksia keskenään. No mitäs muuta me vielä laitettaisiin tähän, kerrottaisiin Mirjasta? Mites esimerkiksi, että aika tarkka hän on taloudenpidossa ollut, että kun luimme vanhoja kirjeitä, joita on runsaasti, niin jo siellä hän muistutteli, että muista olla tarkkana rahoista ja sitten huolehtii, että muista pistää villahousut ja jos olet ostanut, niin ei se riitä, ne pitää panna jalkaan ja älä käy korkeakorkoisella kengillä silloin, kun on huono keli. Niin, tällaisia ohjeita tuli sieltä äidin puolesta, mutta Mirjan sanomana kuitenkin teinityttö lähetteli sinne jo opiskelemaan päässeille sisarille. Ja sitten partiossahan Mirja oli ahkerasti ja oli siellä rahastonhoitajana ja mitäs muita sihteerinä ja esiintyi siellä kansallispuvussa. Sitten kirjeistä ilmeni, että Kalevan päivänä kansallispukujuttuja oli. Ja sitten monia asioita sai aikaiseksi, järjesti erilaisia tapahtumia. Eli kaiken kaikkiaan Mirja ahkera, kaunis, aikaansaava. 70-vuotias. Onnea!